Ja lisää kivipainoja tulee. Korotus on nyt 5 kiloa. Ja Jokke ehtii siinä vielä heittää huulta paikalliselle yleisölle. 185 senttiä, 125 kiloa. Joko Ahola, 380 kiloa. Ja nyt katsotaan, onko tässä voittonosto. Maailman vahvin mies 2 vuotta sitten, viime vuonna toinen. Ja menee loppuun saakka. Jokke suoriutuu siitä tehtävästään. 380 kiloa. Ja tämä kilomäärä on liikaa myös Sven Carlsenille. Näin Ahola ottaa hienosti lajivoiton.